se tietenkin huippunopeus kokeillaan. Lehtori Nurmio tässä terve. Tällä kertaa ollaan Lauttasaaressa Tarkasentterillä. Ja tällä videolla koeajetaan ja esitellään Tarka 37 High Fly. Eli tää on tämmönen malli, missä on tämmönen kunnollinen yläohjaamo tuolla ylhäällä. Mut tietenkin aluksi täytyy pistää koneet käyntiin ennen kuin lähdetään sitten tonne merelle. Sitten ei muuta kuin köydet vaan irti. Keli oli tämmönen ihan mukava veneilykeli. Toki ei ehkä ihan semmonen tarka veneilykeli, mutta katsotaan keksitään me jotain aaltoja tossa matkalla. Tässähän on hyvät tommoset kulut, pääsee tosta sivustakin kyljestä tonne paikalle. Aukee toi kaide, niin tossakin kohtaa näkyy. Muutenkin Tarkasta täytyy mainita, että toi ympärikäveltävyys, erityisesti tälle rantautumisessa tilanteissa, niin sehän on todella käytännöllinen ratkaisu. Sinne jää Lauttasaari taakse pikkuhiljaa ja siellä näkyy vähän Tallinnan laivoja. Siitä voittekin vähän ehkä päätellä, että minkälaisia aaltoja tälle videolle keksittiin. Mutta niihin palataan myöhemmin. Sitten vaan ne fendarit, leputtajat, miksikä haluttekin kutsua, niin kerätään talteen ennen kuin lähdetään merelle ajamaan vähän kovempaa vauhtia. Ne alhaalla ei tietenkään ajeta, eiks niin? Ja sitten kun lähdetään ajamaan, niin tietenkin pelastusliivit on päällä. Täytyy sanoa, että ihan tämmöiset daycruiser-kelit osu tällä kertaa. Sääennusteet kyllä lupaili ihan semmoista kunnollista tuultakin, kun päätettiin lähteä vähän tonne ulommas tosta saarten suojista, mutta ei siellä kyllä tuulta tullut. Ehkä myöhemmin olisi voinut olla, mutta aika pientä oli keli. Tämmöisellä veneellähän tietysti niin olisi pitänyt olla semmonen vähän rajumpi keli, niin oikein kunnolla olisi päässyt testaamaan. Mikäs tämmöisellä kelillä veneillessä? Uskoisin, että kelpaa monelle muullekin tämmönen keli. Siellä on ehkä potentiaalinen aallontuottaja näkyvissä. No niin, katsotaanpa sitten, että minkälaiset aallot saadaan Tallinnan laivalta. Otetaan ne nyt tähän muutamaan eri kuvakulmaan. Ei tarvi heti kelailla moneen kertaan, miltä ne näytti ne aallot. Noihän on noin ison laiva-aallot, niin nehän on sellaisia aika lyhyitä ja korkeita aaltoja, mutta eipä siinä paljon vauhtia pudoteltu, että aika nätisti ottaa tommoset aallot. Ja pitäähän se tietenkin huippunopeus kokeilla, mitä tää näillä kahdella D6-380 mallilla menee. Ja huippunopeus asettuu sinne 40 solmun kieppeille.
näillä moottoreilla. Et sanotaan, että ihan riittävästi tämän kokoiselle veneelle. Ja kuitenkin, jos haluu, niin matkavauhtia pystyy pitämään siellä 30 solmun kieppeillä. Et kyllä maisema taittuu ihan riittävän rivakasti halutessaan. Ehkä semmonen optimivauhdin matkakulutus, niin se on semmoista luokkaa 2,8 litraa merimailille. Ja sitten taas jos haluaa pitää semmoista tosiaan 30 solmun kieppeillä olevaa matkavauhtia, niin silloin se kulutus merimailille on sitten semmoista 3 litran kieppeillä. Et sitä luokkaa ne kulutukset. Ja nyt kun keliä ei tosiaan ollut, niin uskalsin rohkeasti mennä tuonne sivukannellekin vähän ottaa tosiaan tämmösiä kuvia. Aika korkeat kaiteet tossa kuitenkin. Pystyn vähän katselemaan, että tuleeko muiden veneiden aaltoja. Saa vähän tämmöistä erilaista näkökulmaakin sit napattua tästä veneestä. Nähdään sama tietysti, että pohja puhdas ja aika puhtaalta näytti. Ja kun tällä kertaa lämpötila ei ollut ihan sellainen jonain päivinä tänä kesänä ollut, niin aika lailla tuli tuolta sisäpuolelta sitten ajeltua, ettei tonne Flybridgelle tullut mentyä ollenkaan. Ja mikäs täällä matkustaessa? Tämähän on vähän niinku olohuoneessa matkustaisi. Se paha maailma, niin se on tuolla jossain ikkunoiden ulkopuolella. Täältä on matkustajienkin tosi mukava seurailla, että miten se matka taittuu ja mitä kivoja näkymiä sieltä tuleekaan vastaan, kun vesillä ollaan. Aika mukavaa touhua, vai mitä? No sitten pikkuhiljaa aika palatakin takaisin laituriin ja totta kai me katsotaan tähän sitten, miten se rantautuminen tämmöisellä aluksella sujuu. Siinäkin näitte, että aika kiva on peruutuskamera tuolla tai tommonen takakamera, niin näkee, että mitä siellä tapahtuu. Niin helpottaa rantautumista. Ja toki tässä on myös toi joystick-ohjaus ja keulapotkurit tietenkin, ja kun on 2 moottoria, niin tämmösen kaahan ihan mukava jo rantautuu. Assisted docking-systeemiä tässä vielä ei oo, ja jos semmonen kiinnostaa, niin mun kanavalta löytyy siitäkin video. Esitellään millä tavalla se toimii. Tietenkin myös kaukosäädin toi DockMate-systeemi on kanssa esiteltynä mun kanavalla. Kannattaa käydä katsomassa, jos haluaa tämmöisiä rantautumisavustin juttuja hyödyntää. Mutta tässä tosiaan niin mennään ihan perus joystickilla ja sitäkään ei ole pakko käyttää, jos ei halua. Mutta tämmönen venehän niin saadaan liikkumaan sitten jo ihan täysin poikittain. Et näillä on niinku, joku aina välillä kyselee, että miten rantautuminen tollasella. Niin sehän näissä tarkoissa on hyvä, että tuossa on toi ympärikäveltävyys. Ja sitten voidaan tosiaan mennä vaikka tuohon ulos ohjaamaan sitä. Niin tämmöiseen voi olla periaatteessa tietyissä tilanteissa jopa helpompikin rantautua kuin jollain pienellä veneellä. Taivasankkuri löytyy, eli tavallaan saadaan tää pysymään sitten siinä paikallaan, mihin halutaan, jos jossain halutaan jättää tää. Ja saa tietenkin nämä assisted docking-systeemit ja muut, ne on valittavissa varusteeksi. Tämähän on nyt ihan perävetolaitteilla varustettu, mutta jos IPS haluu, niin nekin tietenkin pystyy valitsemaan. Ja tosiaan tässä voi nyt sitten rantaa lähestyessä niin siirtää tuon ohjauksen tuonne joystickille ulos. Niitähän voi valita tähän useammankin niitä joystickkejä. Niin tästä on aika näppärä sitten katsella, että ollaan sopivalla etäisyydellä laiturista. Ja varsinkin tässä tapauksessa, kun nämä on eri reunoissa, nämä ohjauspisteet, ihan tommonen kannattava varuste sitten ruksiin mukaan. Ja tässä näette, että tosi hyvin mennään niin kuin ihan vaan sivusuunnassa. Tosiaan 2 moottoria asennus ja keulapotkuri mahdollistaa kyllä tosi hyvää hallittavuutta. Joystickilla helppo käyttää. Sitten ei muuta kuin köydet kiinni ja lähdetään vähän katsomaan moottoreita ja sammutetaan tietysti ensin ne moottorit. Niin katsotaan moottorit siitä ja moottoritila. Ja tietenkin katsotaan semmonen yleiskatsaus tästä veneestä.
nehän on tietenkin tässä peräkanne alla, ja peräkansihan on aika tilava tässä, että siihen saa kyllä kaiken näköistä mahtumaan. Ja täytyy sanoa, että todella siisti konehuone, niin kuin totta kai pitääkin olla. Ja Tarkahan on tunnettu laadustaan, niin ajattelin, että kuvataan teille vähän tämmöisiä yksityiskohtia. Saatte katsoa, että miltä siellä näyttää, niin kyllähän nämä on niin kuin laadukkaasti toteutettu. Että siellä on niin kuin huoltokohteet on hyvin esillä, ja sitten tämmöiset niin kuin kaapeliviennit ja muut tällaiset, niin ne on toteutettu tosi asiallisesti. Eli on kiinnikkeitä ja menee nätisti siellä, ja eipä paljon ole falskailu mitkään paikat. Toki tämä ei ole ihan uusi, tämä on 2019, että kyllä tässä voisi jo näkyä kaikennäköistä käytön jälkeen. Siistiä on työn jälki, niin kuin olla pitääkin, ja maine oikeastaan velvoittaakin siihen. Siitähän nämä on tunnettuja. Sitten tuossa on vielä tuommoiset pienet säilytystilat muuten tuossa moottoritilan kannessa, että sinne saadaan vähän tavaraa myös. Pistetään konetilan kannet kiinni ja käydään pyörähtää sitten tuossa sisäpuolella. Tehdään tää esittelykin, että minkä näköisellä vehkeellä tässä oikein oltiin vesillä. Ja tässä on takana ovi, mistä pääsee sisälle, ja tästä sisällä heti tulee vastaan tää taimainen kajuutta. Ja siitä kun mennään portaita alas, niin ensimmäisenä tässä on sitten WC-tila. Vilkastaan se. Siinä on WC ja täällä on ihan suihku kanssa sitten. Ei tarvi odottaa, että pääsee satamaan, tai jos haluaa olla ankkurissa jossain mukavassa poukamassa, niin kivahan se nyt veneessä on kunnon suihkut. Ja täällä hytistä löytyy sitten pari sänkyä, tämmönen erillissänky. Ja tuo erillissänkykin on tossa ihan kohtuullisen kokonen, että tänne saa jo porukkaa enemmänkin nukkumaan. Ja tää tietysti tuo myös yksityisyyttä, kun se on tolleen ihan erilleen tuolla ja omalla WC-tilallaan. Sitten tässä on tää oleskelutila. Siinä on tosi hyvän kokoinen toi sohvaryhmä ja hyvän kokoinen pesuallas tässä pentterissä. Siellä näkyy sitten uunia. Ja 2 levyllä liesitaso. Pöytää saa vähän laajennettua tosta. Siihen mahtuu ihan kohtuullisen kokoinen porukka sitten aterioimaan. Sitten tää paapuurin puolen istuin, niin siinä saadaan valita, että ollaanko selkä menosuuntaan vai ton pöytäryhmän äärellä. Navigointielektroniikkahan tietenkin on ihan vimpan päälle tätä päivää. Sitten kun päästään tänne keulahyttiin, niin tää on tosiaan tää korotettu CFC-malli, niin täällä on vähän enemmän tilaa. Ja kattoluukkuhan täältä löytyy myös sitten katosta. Tän saa tosiaan myös semmosena syvemmillä keulakansilla varustettuna, eli tää on sitten vähän matalempi tää tila täällä sisällä. Täältä löytyy myös erillinen WC, sitten palvelee tätä keulahyttiä. Asiallinen WC totta kai. Ja ennen kuin tästä kiivetään takaisin portaita ylemmälle kannelle, niin vilkastaan nyt vaan tuonne lämmityspatteri asennettu kiinteästi. Ja käydään nyt tässä laiturissakin vielä kiertämässä nämä kannet. Näkee tosiaan, tässä on tää korotettu keulahytti. Et silleen tää nousee, että on se vähän erityyppinen, että jos tän ottaa sillä syvemmällä ja ei ole näin isoa keulahyttiä täällä, niin tässä on jonkin verran tosiaan räätälöitävyyttä ja kannattaa mennä Tarkan verkkosivuille katsomaan sitten ne optiot, mitä näihin saa valita. Ja tää on 2019 malli, niin tää ulkonäöllisesti vähän esimerkiksi noiden ikkunoiden osalta eroaa sitten siihen 2021 facelift-malliin, mutta siitäkin löytyy sitten Tarkan verkkosivuilta uudet kuvat, mistä voi käydä vertaamassa, minkä näköinen se sitten on tähän videolla esiteltyyn veneeseen verrattuna. Tosiaan tossa toi joikkari ja muut käyttökytkimet. Käydään katsoa täällä Flybridgellä vielä. Täällä tosiaan on nämä tämmöiset suojat, mitkä saadaan tähän päälle. Ja jos joku haluaa nähdä nämä ilman näitä suojaa, niin multa löytyy myös semmonen video, mikä on kuvattu uivassa venenäyttelyssä 24 kesällä, niin voi käydä katsoa miltä se näyttää. Se ei ole sama vene. Siinä oli tutkaa ja muuta, mitä voi asentaa sitten tuonne varustekaan.
kaareen. Täältähän näkee tosi hyvin kans sitten. Voi vähän kelin mukaan sitten valita, että missä on, että ajaako ylhäältä vai alhaalta. Ja jos tuli tätä videoa katsoa semmonen olo, että tekis mieli tämmönen vene ostaa, niin kannattaa ottaa yhteyttä Tarkacentterin Bennaan tai Rudiin. Ja heille tietysti erityiskiitos tän koeajon mahdollistamisesta. Nähdään seuraavalla videolla. Se on moro.